ja tervetuloa tänne Sirkuit e-Motorsports Telakan studioille. Ja taas puhutaan e-Motorsportsista ja moottoriurheilusta yleensä, ja tänään vieraana on Arttu Ylöstalo. Sä oot SM-sarjan johtaja tällä hetkellä. Mites kausi on lähtenyt käyntiin? No, aika hyvin on lähtenyt. Et 2 voittoa tuli 2 ekasta kilpailusta ja nyt tuli 3 sieltä kolmannesta. Et se ei mennyt ihan niin hyvin, mutta mitä siellä, mitä siellä tapahtui? Siellä oli vähän ongelmia. Lisäpaino vaikuttaa aika paljon siihen, että ei ollut niinku vauhtia suorella. Ja sieltä tuli Jesse ja Joni tuli sitten ohi. Sitten tuli omia virheitä tuli tehtyä, kun tuli yritetty niinku täysin ajettua, niin tuli pieniä virheitä. Niin ei sitten tullut ihan parasta sijoitusta mahdollista, mutta ihan hyvä. Niin lisäpaino on tälle vuodelle uusi asia ja maailmalla lisäpaino ei enää muissa lajeissa ihan hirveästi käyty. DTM toki on ollut pitkään sitä ja nyt niillä vähän standardi muuttunut siellä. Mutta onko sä sitä mieltä, että tuo lisäpaino on kuitenkin ihan hyvä juttu? No mun mielestä ei ole hyvä juttu, mutta se on tietenkin se on varmasti niin kuin paljon mielenkiintoisempaa katsoa sitä sarjaa, koska siellä ei ehkä ole niin ylivoimaisia. Niin, kyllä. Ja ylivoimasta ehkä se niin kuin tiettyjen kuskien hallinta. Niin. Sullakin on maailmanennätyksiä useammalla LFS-radalla, miten tämä kilpailun taso tällä hetkellä SM-sarjassa sun mielestä on? Siellä on muutama tosi nopea kuski ja sitten siellä on vähän keskikastia kanssa, että se on niin kuin on se ihan hyvä, että ainakin kärkipäässä. Olisi tietenkin laskea aika paljon siinä loppuun, mutta niinhän se vähän kaikissa. No nyt ollaan sarjassa on 12 kilpailua. Tässä saattaa tapahtua kuitenkin vaikka minkälaista. Mikä sun niin kuin näkemys siitä on, että jatkatko sä kärjessä sarjan loppuun saakka? Totta kai. Pitää jatkaa. Kuinka paljon menee aikaa harjoitteluun? Menee ainakin vähintään muutama tunti per kilpailu. Sehän riippuu, että paljon on aikaa harjoitella. Kyllä me yritetään ainakin pari. Niin yhden stintin ainakin ajaa ihan täyden, että jos mahdollista. Kuinka paljon säätäminen vie harjoitusajasta? Se tulee yleensä siinä mukana samalla kun ajelee ja harjoittelee, niin siinä vähän niin kuin muokkailee sen mukaan. Et se on niin kuin semmoinen molemmat hyötyy. Okei, siis nimenomaan, että aika pyritään käyttämään niin, hyödyksi. Kyllä. Hyödyksi hyväksi. Kuinka kauan sä oot e-motorsportsia harrastanut? Ootko sä ollut ajanut muissa sarjoissa, muilla peleillä? Joo, eli 2010 vuonna mä tein tähän peliin. Niin käyttäjä ja siitä lähtien on tullut ajettua aina niin säännöllisesti ja epäsäännöllisesti. Että on ollut vähän taukoja välillä muutamia vuosiakin ja sitten taas jatkanut enemmän. Ja on pelannut muitakin simulaattoreita ja niissäkin on tullut ihan menestystä. Okei, missä sä oot pärjännyt? No, Assetto Corsassa. Siinä on ollut muutama maailmanmenetys kanssa aikoinaan ja siinäkin on jotain kisoja. Sitten R-Factor 2:ssa on tullut tuossa ajettua ihan vähän aikaa sitten. Justiin voitin itse asiassa tuossa yhden kilpailun. Että kyllä siinä niin kuin erilaisia pelejä yritän päästä niin kuin ajamaan. Sitten on ihan muita pelejä ihan täysin, niin kuin myös Counter-Strikea. Joo, niin, että sä oot niin kuin e-sportsin suurkuluttaja, niin voisi päin sanoa. Sä oot myöskin saanut jo palkintorahoja kerättyä aikamoisen potin. Onko raha vaikutin, iso vaikutin siinä, että millä simulaattorilla lähdet tosissaan kilpaa ajamaan? Onhan se totta kai, että siis täällä on tosi hyvät palkinnot täällä sarjassa, niin se on niin kuin tosi iso semmoinen houkutin lähteä harjoittelemaan enemmän. Ja niin panostamaan oikeasti näihin kilpailuihin. Joo, koska sehän samalla nostaa myöskin sitä kilpailun tasoa. Kyllä. Ootko päässyt kokeilemaan vielä Kymiringin rataa? En ole kyllä päässyt. Pitää varmaan kokeilla, että se ehtisi. Mä oon kuullut semmoisen huhun, että tuossa on mahdollisesti tässä kesäkaudella on yksi tämmöinen e-motorsports-tapahtuma tuolla Jyväskylän tienoilla, missä mahdollisesti sitten on joku kilpailu järjestettävissä tämän uuden radan ympärillä. Luuletko, että sua kiinnostaa käydä kokeilemassa, miltä se kisaaminen siellä tuntuu? Totta kai, jos aikaa riittää, niin joo, pitää alustahan käydä. Siinä on Assetto Corsa. Okei, pitää käydä koittaa. Mullahan on se pelikin, niin voi käydä siellä lataamassa sen radan ja käydä koittaa itse kotonakin. Nimenomaan. Hei Arttu, tsemppiä sarjaa ja kiva, kun pääset käymään. Ja me jatketaan näissä jutuissa ja palataan.